Ollaan tällä hetkellä järven päässä autokorjaamolla huoltohämäläisellä. Meillä on Fordin merkkihuolto ja korjaamme myös muita automerkkejä. Yritys on aloitettu vuonna 1979. Isäni aloitti tuossa 300 metrin päässä. Autokorjaus on sinällään vaativaa työtä, vaatii pitkäjänteistä tekemistä ja hyvät yhteistyökumppanit ja hyvät asentajat ja hyvät työnjohtajat. Meidän työntekijämme ovat erittäin ammattitaitoisia ja asiakasystävällisiä palvelijoita. Mä tulin tänne 2010, että semmoisen nelisen vuotta. Hommat ei ainakaan tule niinku vähenemään. Ehkä sen myötä, että autot menee aina enemmän sähköteknisiksi, jolloin taas vaaditaan enemmän koulutusta, enemmän niinku osaavaa asentajaa. Että niin sanotut tee-se-itse-miehet kyllä alkaa varmasti tippumaan jo pois tässä vaiheessa. Aika harvoin sattuu meillä vahinkoja asentajilla, että yritämme pitää työturvallisuutta korkealla ja suojausvälineet kunnossa. Vakuutukset pitää olla räätälöity meidän tarpeisiin. Täytyy olla täysturvavakuutus, tietysti palovakuutus ja asiakkaiden autoille vakuutukset, jos ne ovat esimerkiksi säilytyksessä meillä yön yli, niin niissä pitää olla omat vakuutukset. Autoala on erittäin kilpailtu, mutta uskomme, että pärjäämme tässä kehittyvässä kilpailussa tällä hyvällä asenteella ja koulutuksella ja erikoisosaamisella.